äitiys on hieno ja kaunis, mutta joskus kipeäkin elämänmittainen matka. Ja raskaus on aina pieni ihme ja varsinkin tulevan vauvan äidille se saattaa olla mullistava kokemus. Mutta se voi olla myös mahdollisuus muutokseen. Naisten päihteiden käyttö on lisääntynyt runsaasti 40 vuodessa. Suurin osa raskaana olevista naisista lopettaa tai ainakin vähentää päihteiden käyttöä, mutta on myös niitä, jotka eivät siihen pysty omin avuin. Tuki tässä tilanteessa on tärkeää ja se tuottaa hyviä tuloksia. Riittävän hoidon ja tuen järjestämisessä ei ole kyse pelkästään päihteitä käyttävien äitien auttamisesta. Lapsille tämä oikea-aikainen, riittävän pitkä, tiivis ja hyvää vuorovaikutusta vahvistava hoito voi mahdollistaa hyvän elämän. Tästä hoidosta ei saisi vähentää yhtään. Valtiovallan on kannettava vastuu ja turvattava toiminnan mahdollisuudet pitkäkestoisesti niin, ettei hoidon saaminen vaikeudu. Perheet tulisi voida ohjata tulevaisuudessakin hoitoon, joka on riittävää. Mulle annettiin mahdollisuus. Mä pääsin pitkään hoitoon. Ei se ollut helppo matka, mutta mä tein sen. Vapaaehtoisesti. Mä halusin. No ihan nuoresta saakka alkoi niin sanottu viihdekäyttö. Kaikenlaista tuli kokeiltua. Se oli yhtä menemistä. Sitten kuvioihin tuli kovemmat aineet. Amfetamiini. Se olikin sitten sellainen aine, että kaikki meni 2 kuukaudessa. En mä tiedä, miten mä siihen jouduin. Ensin meni koti ja sitten piti irtisanoa itsensä töistä. Ja sitten meni kaikki. Sitten joutui tuonne kadulle. Niin siellä oli samanlaisia ihmisiä, joilla ei ollut sitä työtä eikä kotia. Ja niille ei niin ollut mitään. Et ainut mikä sulla oli, niin henkiriepu oli tallella. En ollut suunnitellut, että nämä mun elämänpolut niin menis, mutta jotenkin ne vaan lähti niin menemään. Mua hävetti, mulla oli paha olla. Mä olin yksin, tuntui, että mun elämästä ei ole mitään jäljellä. Ja eikä mitään niin kuin inhimillisyyttä, eikä moraalia, eikä kunnioitusta. Ei periaatteita. Kun ihmisellä ei ole mitään niin miten sitä mitään voisi enää arvostaakaan. Kaikki mitä sä teet, niin se on niin kuin tärkein, että miten sä saat sitä päihdettä, mistä saat seuraavan annoksen. Ei mun elämä olisi voinut niin jatkua. Mun oli pakko saada apua. Ei pelkästään mun itteni takia. Kuulla, että mä oon raskaana, niin silloin mä tajusin, että mä en halua saastuttaa sitä lasta, joka kasvaa mun sisällä. Mä olin niin väsynyt ja mä tiesin, että mä tarvin apua, mutta miten kuka olisi voinut mua auttaa? Missä elämäntilanteessa mä olin silloin, niin mullahan ei ollut läheisiä. Mullahan ei ollut mitään tukiverkostoja. Mä en ollut mun perheen kanssa tekemisissä, mun normaali ystävien kanssa tekemisissä. Että ainoat kaverit, tuttavat oli toiset päihteiden käyttäjät. Tukipisteessä mut otettiin tosi hienosti vastaan ja työntekijät kertoi eri hoitopaikoista. Mä olin silloin tosi huonossa kunnossa, että mä olin ihan niin kuin skitsofreeninen.
oli tuskaa, vierotusoireita oli tosi vaikeeta. Mä olin viimeisilläni raskaana, tunteet kuohu. Millä mä jaksasin tästä eteenpäin? Ainut asia oli se mun vatsassa oleva lapsi. Se oli se kantava voimavara. Sitten kun lapsi syntyi, niin siis se oli aivan elämää mullistava, fantastinen kokemus, siis rakkaus. Rakkauden tunne, kun mä sain sen lapsen heti tuohon mun syliin, kun se syntyi. Mä päätin, ettei meitä voi mikään erottaa. Se oli sellainen lämmin pieni nyytti. Niin kaunis. Miten se voi olla niin pieni? Äidin oma kulta. Mun täytyy suojella sitä. Eihän sillä ollut ketään muuta kuin mut. Mä olisin tehnyt mitä tahansa sen puolesta, niin vahva se rakkauden tunne oli. Nyt mä niinku ymmärrän ihan täydellisesti, mitä sillä tarkoitetaan. Se oli mun oma vauva. Mun oma vauva. Jos äiti voi hyvin, niin lapsi voi hyvin. Ja kuka sen lapsen puolta pitää muu kuin äiti? Se olisi äärettömän tärkeää päästä hoitoon silloin, kun sä oot raskaana. Ja sitten se myös, että se hoito on niinku riittävän pitkä. Mun olisi pitänyt lähteä jo kuukauden päästä. Maksusitoumus oli päättymässä. Ei ole vielä edes asuntoakaan. Se olisi kaikkein pahin, että sä jäät yksin. Eihän siitä mitään olisi vielä tullut. Se merkitsee tosi paljon. Paljon tää tukiverkosto ja vertaistuki. Mä olin vielä alussa. Mutta kyllä mä tiesin, että mä tulisin pärjäämään. Koska mä sain tukea, apua ja ymmärrystä. Hyvä hoito mun mielestä on sellaista läsnäoloa, että ollaan kiinnostuneita ja sellaista kannustavaa. Se, että ollaan läsnä. Että sulla on niinku turvallinen tunne, että sä voit, jos sä haluat kysyä jotain lapseen liittyvistä asioista tai mistä vaan, että sä voit niinku kysyä. Onneksi me saatiin päätös vielä jäädä. Mä aloin pärjäämään ja usko itteeni ja arki alkoi sujua lapsen kanssa. Nämä mun oman tulevaisuuden lapseni kanssa erittäin valosana. Silloin musta tuntuu, että mä oon kasvanut äidiksi. Mä tunnen mun lapsen, mä tunnen itteni. Ja mä uskon itteeni. Ja huomaan, että muutkin uskoo muhun. Pitää saada sun elämään tosiaan se tyhjö, mikä jää sit päihteiden käytöstä. Ja se pitää niinku täyttää. Et siinä ei ole ainoastaan kyse susta. Vaan siinä on kyse myös tästä syntymättömästä lapsesta ja hänen terveydestään ja turvallisuudestaan. Mä olin niin onnellinen, kun mun lapsella oli tavallinen äiti. Ja se tulisi saamaan ihan tavallisen ja hyvän elämän. Me saatiin mahdollisuus. Thank you.
Ensi- ja turvakotien liiton Pidä kiinni -hoitojärjestelmä tarjoaa hyvää ja oikein kohdennettua tukea. Se voi tutkittujen hoitotuloksensa perusteella, rahansäästön ohella, pelastaa lapsen tulevaisuuden. Mahdollisuus hoitoon pitäisi olla kaikilla.